Balettia ja liikuntaa vihdoin. Pitkästä aikaa koulussa oli liikkaa. Pelattiin jotain seinäpalloa, vähän kuin tennistä. Se oli kivaa. Ennen enkun tuntia tutustuin yhteen Cassidyin. Lounaalla juttelin taas Mätin kaa YMS. Kotona otin ihanat päikkärit ja illalla oli balettia. Hostiskokin tuli yhdessä vaiheessa ja se veti meille loput siitä tunnista. Mun pitää nyt muistuttaa sillä teillä, että tää on niinku mun näkemys. Näin välttämättä mikään oo totta. Että jokaisella ihmisellä on se oma kokemus, miten kaikki on mennyt. Ja tää on nyt vaan mun näkemys. Mä jaan tän. Miettikää tää semmosen vähän niinku satukirjana. Mikä voi olla totta, perustuu tosi tapahtumiin, mutta on hyvin paljolti kirjailijan itse luoma. Se on ihanaa, kun olen edistynyt tosi hyvin ja muutenkin. Tykkään. Katsottiin jotain lääkärisarjaa Lidian kanssa ja syötiin Halloweenin karkkeamme. XOXO Reetta. Perjantai. Musiikkia. Koulussa oli ihan hauskaa. Ei kyllä tuntunut kauhean perjantaille jostain syystä. Mulla oli 3 tuntia musaa, kun menin laulutunneille. Ai niin, ja Athletic Trainingissa olin tutustunut yhteen Bekaan, niin kuulin, kun juoruili jotain perusjuttui, niin se lahjoi mut Reesesille. Ole hiljaa, haha. Lopuksi juttelin vähän ton Cassidyn kanssa. Kotona vaan chillasin ja ai niin, skypetin kaverin kanssa. Sit host-isä teki ihan sikahyvän illallisen mulle. Ja katsottiin jotain TV-ohjelmaa. XOXO Reetta. Okei, yllätyssynttärit. Ekaks meillä oli steppiharkat. Mulla alkoi mennä jo aika hyvin, mut kunhan vielä sai sinne kengät. Sitten lähdettiin football-peliin Mätin ja Lidian kanssa. Kun tultiin kotiin, niin kun menin ruokailuhuoneeseen ja siellä oli ihan pimeät, niin yhtäkkiä pöydän takaa pomppaa Lidia, Dominic Page, Megan Della, Matt ja Emily. Ne oli tehnyt mulle yllätyssynttärit. Syötiin, avasin lahjat, mentiin porealtaaseen. Siellä oli tosi hauskaa. Ne sai vähän tutustua muhun paremmin ja mä niihin. Huomattiin, että Page oli aika lähellä sitä, millain mä oon, ja varsinkin millain on Suomessa, kun kielellisistä syistä ei voi olla niin sarkastinen jenee. Niin, ja sit mentiin kattoo Mean Girls. Oli ihan epätodellista, kun ne yllätti mut. Ne oli ostanut kaikkia mun lempiruokia. Toi isä oli jopa tehnyt täytettyjä herkkusia, niin ja sain tosi kivoja lahjoja. Dellalt semmosen rannekorujutun, millaisia minä on koko ajan halunnut. Meganilt 3 kauhuleffaa ja jotain mitä en muista. Mätilt pipon hanskat kaulahuivin, Emililt meikkei, karkki ja Teen Vogue. Oli ihan superkivat aikaissynttärit, mut kun siis oikeitten syndejen aikaa ollaan nykissä, niin ne teki mulle kotisynttäritkin. XOXO Reetta. Toi kuulosti tosi kivalle. Mut muistan, että mulla oli siis semmonen niinku stressi silloin siinä päivänä. Niinku, mulla oli ihan kauhea niinku itsetunto-ongelma, että miltä mä näytän, että tuntui ihan semmoselle pahalle. Mut sit toi niinku, tää miten mä oon kirjoittanut siitä ja se, että miten ne kaikki oikeesti on mennyt, niin olihan se aika kiva. Tai siis on se muutenkin ollut jäänyt positiiviseen fiiliin, niinku se kokemus. Mut muistan, että koska niinku, et eihän tai siis mä olin silleen, että no eihän kaikkea nyt voi muistanut, mutta on mä muistanut, että se jäi niin paljon mieleen, että mä olin mennyt niin kuin sen football-pelin jälkeen yläkertaa, ja sit mä olin niin kuin siellä silleen, että oh my god, mulla ei ole yhtään hyvä fiilis niin kuin itsessäni, ja sit mä silleen, no mun hiukset nyt voi olla tälleen, ja sit niin kuin joku teepaita tai huppari tai jotain, ja sit niin kuin, no okei, mä nyt on niin kuin silleen. Mut oli kyllä siis joo, niin ennen kuulumaton kokemus, että yllätyssynttärit. Ja sitten kun se tuntui semmoiselle aika amerikkalaiselle jutulle, niin olihan se sillä. Että sen voi niinku tavallaan maksaa siitä, että joskus on niinku, tai et en mä tiedä, mikä siinä sit on ollut sillä, mutta kuitenkin. Sunnuntai, Lemoyne ja Scholtenit. Aamupäivä oltiin vierailleen yhdessä lähikollegessa nimeltään Lemoyne.
Se oli ihan kivan tuntuin paikka, mutta itse haluan isomman koulun. Kotona kokkailtiin illallista varten, sitten tuli Scholtenien koko perhe ja jotenkin ne oli jatkosynttärit mulle, kun toi lahjan. Syötiin kakkuu, apple pie ja tietty tyypillinen italialainen päivällinen tehtiin. Vietettiin mukava ilta niiden kanssa ja tykkäsin mun lahjasta. Sokmanki pipo sukkii, alkaa tulla vähän viileä. Niin, sokmanki pipo sukkii, vihko, huulirasvaa, hanskat. Kuulostaa normaalille, mutta kun kaikki oli silti ihan erilaista. Hyvällä tavalla. Oli tosi kiva viikonloppu. Eksoreetta. Maanantai. Päivä 92. Kotona chillausta. Koulus oli vähän tylsää. Juttelin kyllä taas sille käsidille, kun meidän lokerot on vierekkäin. Sitten pelasin Rachelin kanssa seinäpalloa, jossa olin oikeastaan tosi hyvä. Kotona vietin melkein koko illan yrittäen siirtää kuvia koneelta mun iPadiin ja kattelin myös videoita muistitikulta. Kattelin siis sisarusten ja parhaiden kavereiden kuvia. Niin olen kirjoittanut tähän, että olette ihan niin. Suunniteltiin suunniteltiin nykin matkaa, kun kaikki tuli kotiin ja Domin ja isän kanssa katsottiin Simpsoneet, XOXO Retta.